se on taas sitten tietysti Tapio T täällä taas, terve! Silloin kun tätä videota kuvataan ja tällä fillarilla täällä päin Helsinkiä pyöräillään, eletään tuota vappua, toukokuun 1. päivää. Joten sen kunniaksi tervetuloa kyytiin! Sehän on tämä vapun aika kulunut ihmisten kanssa aikaa viettäessä. Tänään on syöty hyvää ruokaa ja harrastettu elektronista musiikkia. Käy. No sitten tietysti on myös sen verran sosiaalimediaa vilkastu, että siellä aika moni näyttää olevan pyöriensä päällä. Kuka vappusatasella, joku ajamassa gräveliä ja joku prevetöimässä. No minä en nyt aja mitään hirmu pitkää matkaa tänä iltana, mutta tässä kello 6 pintaan vappuiltana vuonna 22 on nätti ilma. Miksei sitä lähtisi pienen spinnin heittämään tällä fillarilla tässä sitten näin vappuillan yleiseksi ratoksi. Ilma on semmonen raikkaan sorttinen. Se on vaihdellen tänään välillä satanut vettä ja sitten taas vuorostaan paistanut. Ja äsken on ollut pieni kuuro, jonka aikana taivas oli harmaa ja sitten pilvet luikkivat karkuun ja aurinko paistelee taas jostakin semisti puiden latvojen yläpuolelta. Kovin nautinnollinen ajosää jälleen kerran. Kyllä se vaan vielä kerran sanottava on, että lumisen talven jälkeen tämmönen suht sileällä asfaltilla maantiepyörällä kevyt pyörittely lempeässä kevät-iltatuulessa. Tämä on sitä semmoista laadukasta aikaa elämässä joka kerta, kun tämä harrasteen pariin ryhtyy. Suhtaudun siihen randonneur-elämään sillä lailla, että joka kerta kun pyörää selkään saa hypätä ja saa lähteä veivaamaan. Se on, hyvät ystävät, kallista lahjaa. Siitä kannattaa nauttia. Kummasti ne on sepelit tästä johonkin haihtunut. Pölynä ilmaantietenä. Aatella, se on 4 viikkoa ehtinyt kulua jo tuosta vuoden ekasta revetistäkin. Silloin mentiin maastopyörillä ja fatbikella lumikinosten läpi aina paikotelleen pyöräteillä. Ja jossain oli niin liukasta, ettei tohtinut etes ajaa. Näin se kevät edistyy. Milloin lie seuraava brevetti? Sitä päivämäärää en ole tälle ajolle lähteensä lukkoon lyönyt. Hauska tehdä semmoista pientä vertailua. Silloin kun se maastopyöräbrevetin lopputaivaalla kulki juuri tästä mistä nyt ajan. Varmaan sai tehdä ihan täyttä työtä, että pyörä kulki hyvä jos 17-18 kilsaa tunnissa niillä jaloilla silloin. Muistan, että täysiä tässä kuitenkin Jaakon kanssa polettiin menehen. Nyt vauhtia on semmonen joku 19 kilsaa tunnissa. Matka on alla justi 10 kilometriä ja ajoaikainen keskinopeus 18,06 ja liikkeellä olen ollut lähes koko ajan. Paria pientä liikennevalopysähystä lukkuun ottamatta. Kyllä se on sillä lailla, että se on myönnettävä joo. On vähän tämmönen maantiekilpapyörä pikkusen sutjakampi peli kuin maastopyörä. Vaikkakin joka hetkestä nautin silloin kuukausi takaperin. Se oli ihanaa. Taas sitä liikutaan lähes kotinurkilla. Kyllä sitäkö sepelit pois haihtuvat. Sitä näkee ympäristön taas uusin silmin tämmösen
randonneur-henkisen iltapyöräilyn näkökulmasta. Lenkki kuin lenkki, pyörällä kuin pyörällä, kunhan on kivaa ja jalat vispaavat, aivot saa happea ja mieli virkistyy. No kunhan pyöräilee, se on sitä parasta revettireeniä. Ja onhan sitä työmatka pyöräilyäkin tullut ihan, voisin sanoa, osittain pakon edestä korvattua juoksulla ja tuolla kickbikella. Ja sille on semmonen syynsä. Sitten kun mä sitä syytä pohdin, se vetää mun mielen hieman vakavaksi. Se syy, joka vähän vetää mielen vakavaksi tästä asiasta puhuessa, ei ole tämä video otsikkona sen takia, että omaa sydäntäni varjelle minä en tästä klikkiotsikkoaihetta tee. Tämä mitä viime maanantaina tapahtui työmatkalla kello 8:10 tuossa vähän matkan päässä. Täytyy aloittaa tämä avautuminen sillä, että koska minä uskon Jeesukseen, mulla on semmonen niinku inhimillisen ymmärryksen ylittävä rauha, joka varjelee sydämen ja ajatukset siinä kohti, kun minua kohti joku tekee semmoisen vääryyden, että possauttaa minut kolmion takkaa autolla katuun, kun minä ylitän pyörällä risteystä sillain, että auto tulee kolmion takkaa ja jättää väistämisvelvollisuuden noudattamatta. Eli tässä on tämä tapahtumapaikka. Siitä on 6 päivää aikaa tästä pienestä onnettomuudesta, joka onneksi jäi pieneksi. Saattaa olla vielä valkoinen auto, niin kuin tämäkin, joka tässä nyt menee. Kuvan ajoneuvo ei liity tapaukseen. Kuvittele, että nyt minä olisin ollut ajamassa pyörätien jatketta tuosta liikennesääntöjen mukaan yli. Ja tämä valkoinen auto olisi meikäläisen tällä nyt katuun. Meikäläinen selvisi ruhjeilla. Uusi kypärä on pitänyt ostaa ja Genesis meni vähän siihen kuntoon, että se vaatii pyöräliikkeessä tuon täysihuollon ja vahinkoraportin laatimisen tuonne vakuutusyhtiöön, jotta saadaan sieltä vastapuolen liikennevakuutuksesta kulut sitten ihan hieman revenneestä takista fillerihuoltoihin ja muuhun, mitä siinä nyt vähän irtaimistolle kolhua tuli. Mutta mikä tässä on tärkeintä? Tiedättekö? Materiaa saa aina uutta. Jos olisi mennyt Genesis aivan rullalle, niin mähän saisin jostakin uuden Genesiksenkin pian. Kylmiä väreitä tämä tapauksen miettiminen nostattaa tässäkin kohti. Mutta tämä on jotenkin tärkeä asia. Sinullekin, hyvä ystävä, tämä asia saada puhuttua. Minusta tuntuu, että tämä avautuminen tämän asian tiimoilta tältä illalta, se saanee, tiedättekö, olla nyt tältä erää tässä ja hups keikkaa. Ei tullut yhtään autoa, joka olisi minun liitannut. Ihanaa! Ihanaa olla hengissä. Herralle kiitos hengestä ja terveydestä ja pyörälenkeistä. Hei, katsotaan muuten tässä kohti, miten mä onnistuin sulattaa lumeet tästä paikasta. Tämä on tämmönen pieni hauska videotrikki taikatemppu. Ajatelkaas, hyvät ystävät, jos sillä tapiotökötillä saisi kaiken tämän talven ja lumen pyyhkästyä tästä pois. Ihan tuosta vain, tähän malliin. Voi hyvänä aika, noinko helposti se kävi. Tämä huvittaa aina vuodesta toiseen, kun tuossa vasemmalla puolella on tämmönen jäätävä lumikasa. Siihen käydään kaikki talven aikana auratut lumet kippaamassa. Viime vuonna, kun mä olin Porkkalanniemeen pyöräilemässä, tuossa oli vielä
joskus elokuun alkupäivinäkin aivan mojova läjää lunta. Siihen pakkautuu kiviainesta ja muuta moskaa päälle. se ei sitä ihan heti kyllä sulaa. Sitähän voitaisiin lapioida lunta vielä keskuspuiston poluille, niin pääsis hiihtämään. Saattais vaan olla sen verran saastaista lunta, että ketään ei kiinnostais suksiaminen naarmuttaa sinne. Omat sukset on niin naarmuset, että ei ole niin väliä, vaikka menisikin. Kerran talven aikana hiihin, nyt ei enää hiihetä, nyt ajetaan ralekilla. Ihanaa! Kulkuri ja Joutsen. Mä haluan joskus lavastaa itsestänikin tämmösen samanlaisen tekeleen. Tuohon Joutsenen tilalle laitetaan ralekki ja sitten minä nostan vasemman jalkani johonkin puun kannolle ja otan kitaraa samanlaiseen otteeseen ja laulan, että taas tie on edessäin. Pitkä matka alkaa saa. Se on random neur elämää. Vauhtia 41. Avointa baanaa. Mukava liitää. Ja mukava todeta muuten tässä kohtaa, että on tullut aika kiittää sinua, hyvä ystäväni, siitä, että sinä oot katsonut tämän videon. Se on ollut taas iso ilo näitä tunnelmia ja tämän päivän ajatuksia sinulle tämän videon välitykselle jakaa. Vapun päivänä 2022. Minä toivotan iloa ja rauhaa sinun päiväsi. Takkuu varmasti. Me nähdään. Voi vitsi noita GoPron akkuja. Niin siis takkuu varmasti. Me nähdään seuraavalla kerralla jossakin joskus. Ja kiitos kun olit mukana ja heippa! Ja jos kiinnostaa, niin tässä on toki tämä lenkki jonkunlaisena numerona Sigman mittaan.